Totta kai. Ei kun vie ruuat, niin sanon vaan, että hyvää huomenta. Ei sanoa mitään. Happy Easter. Ruuat huokata. No, mennä vaan. Happy Easter. Hello, mister. Good morning. Hello. Some food for you. Recovery. Some food for you. Saako tökkiä? Älä töki. Saako tökkiä? Saa tökkiä. My friend. Hey, some food for you. Something to eat. No problemo. Hey, have something to eat. Share with your friend. Kähtele sitä! Enkä, et minä koske. En minä tohon köteen koske. Yes, yes, very good. Tulee hyvä tekeväisyys filmi. Holocaust!
magad hal. Túl sok lett azért, az ész meg túl kevés, mert mindenki annyira hangos, hogy semmit sem ér. Hogy mondjam el, hogy meg is akar érteni végre, neked csak figyelem kell, de nincs szükséged a tényre, hogy minden hangot önmagítás, minden hang csak önmagítás. Harvemmin tulee yhdessä harrasteliigajoukkueessa 300 ottelua täyteen. Me Janin kanssa käytiin vähän shoppailemassa heti, että mikä olisi jumalalta sopiva lahja tämän 300 matsin poingille täyteen saamiseksi. Niin mun mielestä me löydettiin aika priima. Kyllä me vähän tehtiin taustatyötä, että me interwebbiä käytettiin, me päästiin sillä internettiin, niin löydettiin sieltä sellaisia hyviä vaihtoehtoja 300 täyteen saamiseksi. Niin käytiin kuitenkin sitten ostamassa ja hakemassa tuolta noin, niin voisitko viksi nousta nytten vähän juhlallisin menoin? Ne ketä ei tiedä, niin tää on Timo Kivelä, eli viiksi. Viiksen kova ime. Kyllä, niin Timo Kivelä, nyt 300 ottelu täyteen saamisen. Haluamme luovuttaa sinulle nämä tikkarit. Oho, chupa chupa. Kiitos. Nyt otetaan tämä. Kyllä. Yes. Chupa chupa. Mitä makua? Omena. Sä oot allerginen omenasta. Mulla on ollut tapana aina näiden turnajaisten päätteeksi kertoa vähän, että tuota noin, niin miten on mennyt ja miten on ollut. Ensimmäistä kertaa Budassa, ensimmäistä kertaa Unkarissa. Hyvä porukka, hyvä turnaus. Vähän olisi pelit voinut mennä paremminkin, itsehän me ryssittiin koko homma taas, mutta niin, minkä se tietysti veskari saa mitään kiinni. Niin
ei sille voi mikään. Täällä on muutamia ensikertalaisia mukana ja muutamia vähän pitempään mukana matkassa olleita ja tuota noin, niin se on hyvä, että löytyy aina saadaan porukka läjää ja tota niin, ensinnäkin aivan ensin haluan kiittää kaikkia ja toivottaa myös kehäsmatkoille tervetulleeksi ensi keväänä. Todennäköisesti matka suuntautuu Saksamaalle, jossa tuota niin on mahdollisuus ajaa BMW koelaboratoriossa helvetin kovaa ja tämmösiä juttuja. Siellä on todennäköisesti vähän halvemmat tissipaarit, että me tein sitä. Kokemuksesta tiedän, että on 40 maksaa. 40, joo. Ja mitäs muuta tässä? Kaikki. Ei tässä kummempia, jos käydään vielä ukot tässä läpi, niin Järvinen, tota, niin paskat housussa on aika hyvin vedetty, kuitenkin hattuteippu paskat housussa. Mutta bueno. Jussi sai ensimmäisen maalin tässä, sekin oli hyvä, ja housut kuivana. Paskasti muuten, mutta yksi maali on aina kuitenkin, maali on maali. Pasi oli ihan hyvä veskari, se oli hyvä, meillä oli kaksi veskaria mukana, mutta ei tarvinnut käyttää kuin toista. Ja tota niin, vähän siihen, että Masi se kaatui se toinen peli, mutta ei muistella sitä. Olisi se voinut tietysti estää jo aiemmin, että ne olisi päässyt sinne meidän hyökkäysalueelle, mutta se meni nyt näin. Mustonen, toista vai kolmatta kertaa kehäsmatkoilla? Kolmatta kertaa, joo, se on rankkaa hommaa, mutta tota, tänään rupesi jo niinku maaleja irtoamaan, että jos tää olisi niinku kolmepäiväinen turnaus, niin äijä olisi voinut voittaa pistepörssin tuossa parin viikon päästä. Tasaisen vauhdin taulukolla. Ketsut on aika härkämäisiä suorituksia jälleen nähtiin. Hyvää nousua. Et hirveästi riehunut tuon noin niinku viihteellä, etkä vapaa-ajalla. Et tavallaan niinku sai olla aika safeissä. Se on vissiin lääkitysosumus kohdalle tälle reissulle. Nyt oli C-vitamiini. Joo, nyt se oli vitamiini kohdassa. Paavola oli Tinderit hyvissä jiireissä. Löytyi lady ja tota niin, ja löytyi niin hyvä lady, ettei tarvinnut mennä edes tapaamaan. Se oli niinku kaikki oli tarjottavalla, mutta Paavo ei mennyt. Anna säikäytti Janille paskat housuun, mun mielestä siinä on ihan hyvä. Surrauksen paras, joo. Ja sitten hyvin vedetyt treenit. Et rankkarin kisassa niin ainoa siinä lopussa, niin siihen ehkä jäi vähän liikaa aikaa mun mielestä. Jani ehti vetää siinä. Se teki maali. Se on ehtinyt aikaisemmin. Jussilta perusvarmaa. Jussilla oli yhtenä aamuna oli hyvä pieru. Mua harmittaa, että mä saanut sitä ylös mihinkään nauhalle. Tuli vittu hirveä jyrähdys. Tuli verhot alas satana tankoineen päivänä. Tätä se moottori tulee. Moottori. Sait unessa ne. Niin ne oli sillä hetkellä. Mä ajattelin vittu, että nyt tonava purkautuu. Jamo sai maalin vahingossa. Tuliko hattutemppua? Ei tullu, ei saa joulukkua takaisin. Joo, no mut me voidaan vaihtaa se tohon Janin hattutemppuun, niin vaihtaa kalsarit päikseen. Kuulostaa hyvältä. Kyllä. Ramikin oli messissä ekaa kertaa. Tervetuloa vaan uudestaankin, jos maistuu, niin tuota noin, niin näitä aina järjestellään. Hyvä homma. Tuukka pelasi aivan loistavasti pakkina kyllä. Tänään se ei suostunut vastaamaan, kysyä, että minkä vitun takia sä vetelet siellä vihelyksen jälkeen. Mä en uskaltanut enää kolmatta kertaa kysyä. Ei olisi varmaan tässäkään viitakenttä takomassa enää, jos olisi kysynyt. Viiksi hoiti mediahommat hienosti. Kuvaa. Ja 300 peliä. Siitähän on tehty elokuvakin, saatana. Vanha mies, joo. Hyvä, niin veti päivän hienomman lämärin ja sitten sen jälkeen tuli vielä vähän hienompi. Se oli ihan hyvä. Veti kolme kertaa sen muijalle längistä sisään tänään. Siellä oli haarat levällä, niin sinne ampui. Se on ihan hyvä. Jaska ekaa kertaa reissussa mukana. Rakas huonetoveri. Parit pierut meni ohi Jaskaltakin, mutta tuli takavasemmalta kierteellä nenää, vittu, niin ei mennytkään enää ohi. Ihan hyvä. Siellä oli veitsellä leikattava tunnelma oli siellä. Tee mitään, tämmönen bändi oli tällä kertaa. Jalis. Siis se vittu homo vai? Kaljuu vanhaa. Joo. Jalis
Onks Jalis ollut vittu kaikilla reissuilla mukana? On, kyllä. Vittu se on kyllä sitkeä äijä. Mutta tää on ainoa satama, missä sillä on harkko. Meillä on se tää harkko joka satamassa. No. Hyvä meininki, ei mitään. Palataan asiaa ensi keväänä taatana. Lähetään taas reissuun. Kiitoksia Jyrille. Joo. Kiitos. Eihän tässä tarvinnut mitään tehdä. Jyrkihän nämä kaikki hoitaa. Oma jo. Ha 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 ha